Terve, mun nimi on Niko, iäs 29V. Mulla on vaimo, 3 lasta, 4 tulossa. Mulla on pienestä pitäen ollut lempilajina jalkapallo. Olen itse kasvanut Taiwanilla lähetyslapsena ja jokaisen vapaa-minuuttiajan, mikä mulla on ollut, niin on viettänyt jalkapallon parissa. Olen pelannut yksin kavereiden kanssa joukkueissa. Suomessa olen myös pelannut muutamia vuosia junnufutista Tampereen Ilveksessä ja SM-tasolla. Ja tämän lisäksi olen pelannut Taiwanilla niissä tasoissa, mitä löytyy. Mutta jalkapallo on ollut tosi tärkeä osa mun elämää. Ja mä muistan edelleen sellaisen hetken, kun mä olin 11-vuotias ja kuljin Taiwanilla pikkukuja pitkin ja sanoin mun äidille siinä vaiheessa, että silloin kun mä kasvan aikuiseksi, niin mä haluan yhdistää 2 minulle tärkeintä asiaa elämässä. Ja se oli jalkapallo ja mun oma usko Jumalaan. Totta kai siinä vaiheessa mä en ymmärtänyt, miten käytännössä voi tapahtua, mutta nyt on ollut ilo olla toteuttamassa omaa kutsua jo 10 vuotta eri maissa, eri paikkakunnilla. Ja nimenomaan tämä kilpaurheilun elementti tässä urheilutyössä on minusta erittäin tärkeää. Se on mulle ollut tärkeää, että on päässyt kilpailemaan ja pelaamaan muita vastaan. Ja siinä olla näyttämässä ihmiset, minkälaista on olla kristittynä pelaajana. Että me voidaan ihan tavalla olla kilpailemassa voitoista kuin kuka tahansa, mutta samalla me ei luovuta siitä, mikä on meille kaikista tärkeintä. Ja se on meidän uskomme. Ja mä uskon, että tämän pelaamisen kautta on se laji mikä tahansa, me voidaan vaikuttaa lapsiin ja nuoriin kaiken ikäisiin, että minkälaista on olla kristillinen urheilija ja pelaaja ja pitää meidän omat arvot lähellä sydäntä kaikessa, mitä me tehdään.